aamukahvi vedetty ja nyt taas autojen kimppuun, eli omien autojen kanssa puuhasteluun. Katsotaan Chaserissa, kun mulla on nyt nuo aurinkolipat ja valot ja peilit ja kaikki kiinni, että miltä se näyttää. Joo, tosiaan viime videolla, kun toi katto maalattiin ja siitä nyt katsotaan, pilarit on mustaa, katto on mustaa, kaikki on mustaa. Tosi hyvän näköinen. Ai vitsi, mä tykkään. Jos siellä nyt joku oli, joka innostui ton viime videon pohjalta kans tekemään, niin laita ihmeessä kommenttia, että minkälaista jälkeä tuli sen suhteen. Mä katsoin, että tässä Markissa on kans sama homma. On musta nahkasisusta. Kaikki on niinku mustaa pilareista alaspäin. Mut sit tosiaan pilareista ylöspäin on ihan beige-sisusta, niin pitää katsoa, jos tekee tähän sama projektin. Kyllä se niin paljon parempaa ilmettä tuo. Ja tässä kun on musta nahkasisusta, niin kyllä se olisi makeet, että olisi kokonaan. Ja halpaahan toi on, mutta siinä menee se pari päivää. Tekee sitä varmaan sitten, kun on kesäauto alla, eli ajelee Chaserilla esim, niin saa tää olla sitten sivussa muutamat päivät. Mutta ei ole kiiret sen suhteen, ja Breviksen suhteen ajattelin tänään, että otan sen tosta pois, käännän, otan vähän paremmin tilaa, saan tosta toiselta puolelta kans ne tiivisteet ja ovipahvit pois. Ja nyt mä voisin sanoa melkein, että mulla on kaikki niinku purettu. Ja joo, eilen latasin siihen akun ja hyvin lähti käyntiin ja ei mitään sen kummempaa. Ajokuntainen peli on. Kyllä mä vaan ootan, että se on ready. Ja kyllä mä sanan, että kyllä se varmaan on ehkä tällä kesä. Tai mä uskoisin, mä haluaisin uskoa, että se olisi. Toivottavasti nyt vaan saa johonkin hyvää sopuhintaa maalauksen ja pohjien viimeistelyä, että lompakko kestää sen. Chaserin osalta oli nyt kaikki ton kattoverhoilun osalta niinku kiinni. Sitä mä en nyt enempää duunaa tänään. Mä tilasin siihen vanteiden keskilätkät, Wörkin alkuperäiset. Sitten mä tilasin siihen violetit Wörkin pullutit ja sitten Wörkin noi T7R-vanteisiin sopivat tarrat. Et jos noi vanteet menee maalaukseen, niin sitten ne orkis tarrat siihen kanssa. Brevis on nyt siirretty tohon sillä lailla, että siihen mahtuu niinku ympäri kävelemään ja tekemään. Nyt mulla on siis käytännössä otettu täältä kontin valot, tiivisteet, kaikki on niinku napattu irti. Täältä niinku oven kahvat ja kaikki tiivisteet tosta napattu pois. Samalla tavalla kuin toisella puolella peili kans tosta otettu veke. Mitä mun pitäis nyt siis tehdä vielä on käydä kaikki lokarit uudestaan läpi viimeistellä. Mutta mä haluisin silti sen jättää ihan ammattilaiselle, koska mä en niitä kumminkaan tuu tossa saamaan niinku niin hyväksi kuin mä haluisin. Puskuri pitäis kitata siihen tehtiin se lippa kiinteeksi ja sit noi kulmapalat sovittaa siihen kunnolla. Ja sitten tää takata, toi takapuskurin lippa pitäis kans liimata kiinni tohon takapuskuriin. Ja sitten noi kulmapalat, mitkä tulee tonne lokareihin, ne pitää tehdä kaikki siitä yhtenäiseksi. Ja sit ois niinku sillä lailla, että se olisi niinku maalaamon puolella. Ottaa kyllä innollaan sitä, että tää on siellä maalaamon puolella. Tietää, että saa värin päälle ja se on niinku kohta valmis. Ja sit pääsee kasaamaan ja saa sen ajoon. Niin ei malta millään ottaa. Tän parissa on niin paljon väännetty ja tehty ja aamui käytetty. Haluu edes muistellakaan niitä aamuja, kun hitseltiin ja mitä kaikkea tuli tehtyä. En siis tykkää mistään hitsaamisesta oikein, niin ja peltien sovittelu ja mitä kaikkea, niin on ainakin käsin tehty. En mä tänään oikeastaan mitään ihmeempää ehittölle tekee. Mä en jaksa nyt niinku kittailla, koska aikaakin on niin vähän. Ja mä ajattelin, että vois räpsiä kuvia näistä autoista ja sit tänään isketään niitä tonne myynnin puolelle. Mitäs toi kello nyt niinku on? Kello 7.24. Ehin rauhas sitten kuvailemaan noita. Nyt on viikonloppu, sunnuntai. Me lähdetään käymään Jeren luona kylässä. Tsekataan samalla vähän, että miten Supra on edistynyt ja millä mallilla on ja onko se sitten kesällä ajossa. Benku pääsee sitten riehuu kavereiden kanssa. Niin. Otetaan taas jälleen kerran Inka, että Inka tulee ja sitten lähdetään. No niin, katsotaan mitä Jere on saanut aikaiseksi.
Eli se on saanut nyt koneen paikolleen tänne ja aika hyvälle mallille tän. Eiköhän tääkin kesällä ole sitten ajossa. Niin monta lupausta jo tehnyt, että pakko se on ollut. Ei se paljon, jos tois ensikäynnistys. Eiköhän Jere siitä sitten jotain videoa ota oma somen puolelle. Tässä välissä on nyt muutama päivä taas pyörähtänyt ja ei ole vähän aikaa ollut kamera kädessä, mutta purkataan tästä yksi auto. Mä laitan tosta valot päälle. Tuli tämmönen Keija-auto tuolta sataman puolelta, eli Japanista siis tuli. Tää on siis Suzuki Everywagoni ja tää on ihan törkeä siisti. Tää on niinku Japanin pääsi jo laitettu valmiiksi. Tsekattaa! Tää on vaan niin makea. Vitsi mä fiilaan tästä. Jos mulla olisi jotain lyhyempää työmatkaa ja tämmös niinku käyttöautoksi voisi hommata ihan helposti tämmösen. On valmiiksi laitettu Japanin päässä ja katsotaan tänne taakse. Tuolla on vähän bensaa öljyä messissä, kun ne kävi hakea sen. Mut tosi tilava auto. Keija-auto kyseessä siis. Liukuovet. Sisältä laitat, on nahkapäällistä, on mattoa ja on hiilikuitupaneeleita, on timantti bling blingiä siinä ja mitä kaikkea niin. Ei vitsi. Tää on kyllä pähä. Tää on niinku käytännössä neljäpaikkainen auto ja tää on yllättävän tilava. Ehkä mulle tää penkkitila jää vähän pieneksi, eli mä oon pitkä kaveri, niin ei oikein niin hyvin mahu istuu. Mut lyhyemmällä tyypillä varmasti mieluinen peli. Sanotaan, että tässä tilaa sillä pitkällä kaverille on huonosti. Ei niinku oikeastaan mahukaan edes kunnolla. Ellei sit penki kiskoo muuta, että jollain tavalla pääsee taaksepäin. Tää on makea, että saada tämmönen laitettu Keija-auto tänne Suomen skeneen ja tonne tien päälle. Saa nähdä, että tässä oli vissiin jo jonkinnäköistä vääntöä, että tää on varmaan myyty jo, kun tää video tulee ulos. Löytyy lediä, on tosi makeet niinku umpiot tossa edessä. Enkelit löytyy, peileistä löytyy jonkinnäköiset ledit ja tässä on sitä jotain, kyllä te tiedätte. Molemmilla puolella liukuovet. Ja vähän on nyt kaikennäköistä lippulappusta, mitä tuossa matkan aikana tulee, mutta laitetaan tuosta takaluukku kiinni. Laitetaan tää toinen ovi kans. Säädettävää alustasarjaa sieltä löytyy alta ja tosi puhdas peltinen on. Kokeillaan miltä tämmönen kuulostaa. Pienet tommoset murinat tossa tyhjäkäynnillä, mut ei mitään ihmeempää. Ja hienoa vannetta, Wörkin vanteet löytyy alta ja tosi siisti kokonaisuus, mä tykkään. Laittakaahan mielipidettä, että mitä mieltä te ootte tämmöisestä niinku valmiiksi laitetusta Keija-autosta. Tää on tämmönen kapea, korkea, tosi tilava, paitsi siis penkin säätövara voisi olla vähän niinku isompi. Se siitä Everywagonista, nyt mä rupeen työhommien pariin ja ei sen oikeastaan muuta. Huomenna tulee lisää autoja, 7 autoa tulee tuohon tontille, niin tsekataan sitten, että minkälaista peliä sieltä tulee. No niin, nyt tuli tosiaan ne pultit ja keskilätkät ja ne tarrat tuosta, niin avataan toi paketti tuosta. No niin, eli tässä meillä on tosiaan nämä keskilätkät. Ne multa puuttu kokonaan. Nää on tämmöset matalat mustat väriltään, mitkä siihen tulee. Sitten tässä on tosiaan noi tarrat, mitkä tuli. Eli jos vanteet maalataan, sit siinä on uudet tarrat ja tossa on sitten uudet pultit. Ois voinut olla vähän tummemmat, mutta eiköhän nääkin aja asiansa. Semmoset setit vanteisiin. Katotaas tosta näitä uusimpia tulokkaita. Tässä on Toyota Isis. Tää tuli toimeksi antanut asiakkaalle. Asiakkaan speksien mukaan tilattiin semmonen, minkälaisen se haluaa. Sitten tässä meillä tuli tämmönen sporttipaketilla oleva GT450 Fuga mustalla nahkasisustalla. Sitten tässä meillä on tämmönen XT Foresteri. Sitten on Lexus IS350. Semmonen peli. Sitten tuli 350 Fuga makeella värityksellä ja semmoisella ruskealla nahkasisustalla. On kyllä hieno. Sitten meille tuli tämmönen GRS 204, 3,5 litranen, tosi näyttävä kokonaisuus. Sitten tuli tosiaan Caldina, tämmönen tumma harmaa väritykseltä ja löytyy AR-sarjaa ja tosi hienon näköinen kans, mitä kuvia kattelin. Siinähän olikin sitten ne 7 autoa, mitkä tosta tuli ja sitten niiden valmistelu taas tässä, kun joutaa.
voisi sovittaa nyt näitä keskilätkiä, että varmasti on oikeat ja miltä näyttää sit, kun se on kiinni siinä. Laitetaan se niin päin, että se menee samassa linjassa ton tarran kanssa. Nyt on niinku keskilätkä siinä paikallaan. Kyllä se on paljon paremman näköinen kuin tyhjä kolo siinä. Sitten voisi laittaa nämä pultit kiinni vielä ja katsotaan mitä ne näyttää, kun ne on vanteessa kiinni. Nyt olisi pultit laitettu paikalleen ja hyvältä näyttää. Ajatus olisi, että vanteet tulisi mustaaksi, jarrusatulat päivittyisi siitä, eli ne tulisi sitten kans violetiksi, erottuisi hyvin sieltä. Näillä näkymin todennäköisesti sinne saattaa tulla isot jarrut eteen ja täyttää sitten kokonaan ton ja reiitelevyt sinne. Katsotaan se sitten tossa jossain vaiheessa, kun se tulee ajankohtaiseksi. Pientä teemaväriä tänne ulkopuolelle kans. Ja sit kun siellä on tosiaan mustat vanteet alla, mä tiedän, moni ei tykkää, mut sit kun tulee mahdollisesti satuloiden värit vaihtuu, niin kyllä se näyttää hyvältä. Tää video rupeaa nyt aika lailla pulkassa. Me nähdään taas ensi viikon lauantaina ja mä kiitän, kun katsoit videon, niin sä tältä erää. Morjes!